Dodi, morjensta ja hyvää päivää kaikille ja todella hyvää kesää. Nyt te maistetaan Wilhelmin Atrian Devil's Sauce makkaraa medium hottia. Tämmöstä en oo ennen nähnykkää tuolla kaupoissani. Tai en oo kauheasti kattellukkaa kyllä. Mut nyt mennään tätä maistelemaan. Ja lihapitoisuus 73%. Joo, laktoosit on ja gluteenit on. 4 kappaletta, 350 grammaa. Mä tykkään yli kaiken makkarasta, varsinkin Wilhelmistä. Vähän enemmän nyt tulee näitä Wilhelmin makkaratestauksia ja tommosta noin, niin ehkä muutakin makkaraa tulee sit kesäaikana testattua ja tälleen, niin kattellaan. Sinne sitten vähän makaronia, niin sit taas meidän Wilhelmin paketti aukastaa tällä mun hienolla puukolla, terävällä. Todella hyvä puukko kyllä ollut tää. Joo. Todella. Se olisi hyvä laittaa se uuni päällekin tosta noin. Kypsyiskin sit ne makkarat tuolla. Oho, et on lämpimät kelit kyllä tuolla. Kyllä tarkenee ulkona. Talviturkkikin pitäis mennä kasteleen, mut ei oo kerenny. Pitäis kyllä pikkuhiljaa mennä. Niin lämmin on ollut, et huhhuh. Pistäkää ihmeessä hei kommenttia sit tonne, että mistä makkarasta te tykkäätte ja mitä haluaisitte, että mä testailen. Ja joo, tosiaan salilta justiinsa taas tuntui ja pari viikkoa nyt käyty salilla ja 4 kertaa viikossa ollut, että täytyy katsoa jossain kohtaa, että täytyykö vähentää päiviä vai lisätä. Tuskin ainakaan lisätä kauheasti. Siinä viillot makkaroille ja sitten tehdään joku semmonen ihan pieni salaatti tohon kanssa kylkeen. Joo. Pistetään nämä meidän makkarat tonne uuniin. Tosiaan muuten pistetäs toi grilliasetus tohon päälle. No niin, alkaa kohta poreilee toi meidän vesi, niin pistetään tosta nyt vaan tommonen täsmäannos, mitä syödään tänään. Tää on hyvä, kun tässä on tämmönen mitta myös. Sitten tehdään tämmönen hyvä chalade. Sipali, 1 tomaatti, ihan vähän suippopaprikaa. Sitten vähän kurkkua. Suomalaista kurkkua. Vähän tommonen pieni viipale. Sitten meidän chipali tosta kuokkii.
Sitten vaan tommosia sopivan kokoisia sliceja. Itse tykkää paljon tota, pistetään tota raakaa sipuliin. Täällä ei ole siemeniäkään nytte. Tollasia sopivia paloja. Noin. Sitten tomato. Siihen vaan tommosia. Tollasia vaan. Tää on hyvä, kun tää on terävä, niin menee helposti. Sitten meidän kurkku. Tuosta noin. No niin. Meidän koiran pupu. Sitten tehdään tälleen, pistetään sipali ensin tohon lautaselle ja sitten aletaan pistää näitä muita tästä tälleen sopivasti. Noi, kattokaa. Ui. Sitten tätä muuta tomaattia ja kurkkua. Wow. Siellä täyttä häkää meidän makaronit, kuplii, kiahuu. Sitten pistetään vähän tzatziki, tzatziki, vai miten se lausutaan, tommosta noin. Siinä on, mitäs kaikkea tässä on? Kurkku, jukurttisalaatti, kreikkalainen. Lykätään sitä tonne salatin joukkoon vähän tolleen noin. Uhuhuhuhuhu. Ai perkule. Siellä on kuule. Oi. Eli mulla on uuni 250 asteessa. Tulee nopeasti rapea pinta. Huhhuh, et näyttää muuten hyvältä. Meidän makaronit. Siinä on meidän hyvän kokoinen annos. Ihan vähän tuo makaroni päälle ketsuppi. Meidän sinappi. Meidän kyrsiä slerpojen päälle. Tosiaan tällä viikolla sit tulee vieläkin lisää tota makkaran testiä ja tuommoista noin. Mut ei mitään hei. Lähetään ruokapöytään. No niin, lähetään maistelemaan. Uhuh. Sit maistetaan makkaraa ensin. Joo. Nyt on hyvä. Semmoinen pieni tulisuuden tunne tuli heti. Oi oi. Nyt vähän salattiin päälle.
Oikein hyvä. Varmaan haluaisitte tekin. Nam. On kyllä todella maukas makkara. Mutta tää ei voita vieläkään kyllä tota Jack and Pepperin Wilhelmin. Jack and Pepper on edelleen kunkku. Mut tää sit taas voittaa ton chili sulatejuusto makkaran Wilhelmillä, mikä syötiin eilen. Tää voittaa sen, että sanotaan sen, annetaan piste sille 4/5. Nam nam. Hyvä tämmönen kesäinen ruoka. Mäkin olen niinku todellinen makkaran ystävä. No niin. Todii. Sitten mulla on tässä tämmönen, näkyykö se hyvin tonne kameraan, tämmönen Tapaskon Scorpion kastike. Pistetään vähän tohon makkaran päälle. Tiedätte, ketkä on enemmän nähnyt näitä mun videoita, niin mä oon yleensä melkein jokaiseen ruokaa tunkenut tuota soossia. Oh, oi oi oi. Ui. Nyt voidaan sanoa, tuli potkua lisää. Ei mitään hei. Kiva, jos katsoit tänne asti tämän videon ja jos oli hyvä video, niin kiva, jos katsoit, niin tämmösiä videoita tulee lisää ja testaillaan makkaroita ja vähän kaiken näköistä, mutta tälleen kesäaika varmaan enemmän tulee tätä makkaravideoja. Kaikkea muutakin hyvää sitten, mitä keksitään tossa. Kaalikäärmeleitäkin pitäisi jossain vaiheessa tehdä ja mä en oo koskaan niitä tehnyt itse. Sekin on mun suurta herkkua ja kaiken näköistä. Mut ei mitään hei. Hyvää kesää ja näihin kuvia tunnelmiin, se on varmaa.